Mä oon nyt tän YCFn kanssa täällä väliaikaisessa tallissa sillä välin, kun pannuhuoneen alakerta on remontissa. Ja tuota, tässä on alkanut olla vähän semmoista ongelmaa tän kytkinkahvan kanssa, että tässä on niin todella, todella huono tuntumaan, niin pitäisi tänään tehdä asiaan muutos. Katsotaan, että jos tästä Eli siis mä joskus tilailin suoraan eBayn ihmeellisestä maailmasta, tuliko tää nyt Kiinasta, tällainen kahva, ja tää pitäisi pistää paikalleen. Tämän avulla on varmaan todennäköisesti aika paljon helpompi tehdä kaikenlaisia erilaisia temppuja, kun tää vanha alkuperäkytkin kahva alkaa olla jo vähän tällainen, että se alkaa olemaan klappia, niin kuin huomaatte, niin tää kahva ei enää ole kovin hyvä, niin täytyy vaihtaa sinne paikalleen tämmönen vähän siistimpi. Täytyy täältä vaan tää, tota, tää mikä tää nyt on, kiristys, vaan avata se, taitaa on aika jumissa, oho, toikin klappaa nämä niinku huomaatte, eli tää on aikansa elänyt jo, niin täytyy ottaa täältä vaeri irti ja sitten napata täältä nämä 28 millistä tai 8 millin kanalla olevaa pulttia auki ja pitäisi ottaa tää pois ja tää itse asiassa on ihan täysin väärän värinen verrattuna tähän pyörän muuhun ulkonäköön mutta että tää on niin käytännöllinen niin voisi silti tähän pistää tää ei ilmeisesti jos se on ihan kaikkein lyhyin kahva mutta sehän ei haittaa että sitten kun täällä tulee kuitenkin minikrossailtua joskus jossain metikössä niin toi on varmaan ihan kätevä mutta mä sväppään tän tänne seuraavaksi paikalle ja ihmetellään sitten, että miltä tää näyttää. Nyt olisi siellä tommonen tuning kahva kiinni. Tota, on se nyt ehkä vähän väärän värinen tähän mopoon, mutta ainakin se toimii. Ja mä tappokatkasien kanssa. Eli nyt kun se on kunnolla säädetty, niin tää on oikein mukava. Pystyy ihan sitten vaan yhdellä sormellakin käyttämään tätä. Ja tota, oikein kätevä. Vähän ehkä pidempi kuin nämä yleensä on tällaiset lyhyet kahvat, mutta toimii, toimii. Ja se on nyt säädetty sillä lailla, että että se ottaa suunnilleen jostain tosta kohdin. Siellä se on ehkä vähän tyhjää tossa. Mä en tiedä, pitäisi sitä säätää vähän, vähän ehkä toisella tavalla. Mutta tota, kyllä se tuntuu siinä toimivaan, kuin ajelin tosta pajalta tähän möksälle. Mutta tosiaan tommonen ihan siisti tota eBaystä tilattu, suoraan Kiinan maalta tullut kytkin kahva. Toimii ihan hyvin, ei mitään valittamista. Ei kai siinä. Ehkä me joku päivä käydään YSFllä vähän ajamassa.